autotalliin nytte tänään on tämmönen tee se itse paja. Eli jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Lähdetään lasi kuiduttamaan ja katsotaan, mitä helvettiä siitä oikein tulee. Taitaa olla useampi vuosi, kun viimeksi on kuitu käyttänyt. Silloin tosiaan, kun sitä brevistä tehtiin. Oli nyt tämmöstä levyä, niin mä ajattelin, että tän levy päällä voisi sitä kuituhommaa tehdä. Ja jonnekin tän maahan voisi tän nyt laittaa. Ja siinä voisi sitten rupee vääntämään. Toivotaan, ettei kauhean sotkusta hommaa tuu. Tää on niin sumea toi linssi, että mä en näkyyks tosta mitään. No niin, nyt näkyy varmaan paremmin. Mut joo, tässä mulla tää itse umpio. Mun piti folioteipillä, mä oletin, että mulla on folioteippi, että mä oisin sillä vetänyt, näyttää siistiltä, mut pakkausteippii tossa ja kaikkea muutakin teippii, älkää kiinnittäkö huomioon, mutta siellä on nyt tää itse kohta, mitä lähdetään kuiduttamaan. Jos ei tästä tuu mitään, niin mennään ihan testimielessä sitten. Siellä varmaan kuitumestari katsoo, että mitä tää jatkaa oikein duunaa. Lasikuitumattoa. Mä ajattelin, että tästä sitten leikkaa semmosia paloja. Ei viittinyt paljon käsi ottaa, kun rupee kutiamaan. Otin kuule tämmöset hengityssuojaimet, ilmatela, siveltimiä. Tässähän on sitten tätä hartsia ja kovetinta. Ei helvetti tää vuotaa. Oli toi kovetin päässyt vähän vuotamaan, että korkki on oikein pitänyt. Ei se mitään. Ei tää ainakaan tyhjää ole vielä. Eli ajatus oli lähteä kuiduttamaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä koitan kädetti sakset tosta, niin saadaan tosta lasikuitumatosta leikattu paloja. Tätä itse hartsia jonkun verran. Katoin itse kans YouTubesta vaan pikkupätkän muistokset, miten tätä kuulukaa tehdä, ja tätä nyt laitetaan. No, tätä laittaa jonkun verran. Eli tää on kovetinta. Katsotaan miten nopea se kovettuu tosta. Sitten sekoitetaan. Varmaan pitää lähteä työstää. Mä nyt oletan, että tätä levitetään tänne pohjalle. Ja sit kun sitä on levitetty sinne, sit mä rupean laittaa lasikuitumattoa siihen. Ai niin, unohtuu se hengityssuoja. En ehkä niinku turhaa ostettu, mutta ei mikään paras asento vääntää, että tuossa kyykyssä rupee nää vanhat polvet jo kärsii, mutta katsotaan nyt. Siinähän nyt onkin yritetty jotain, eli mä tein pari isompaa palaa. Mä laitoin eka sen ison palan, sit mä vedin liuskoi sinne näin, ja sit mä laitoin taas uuden palan siihen, ja sit taas liuskoi. Et se saa aika lailla sitten rupee kuivuu. Tosiaan niin harvoin on hommaa tehnyt, että ei ole oikea kokemusta, mutta on semmonen asia, mikä haluaa oikeasti oppia, koska näitä kuituhommia kumminkin on tehtävänä. Palataan tän kimppuun sitten myöhemmin, kun se on mahdollisesti kuivunut ja sitä lähdetään irrottamaan tosta ja leikkaamaan niinku siihen muotoon, mikä siihen olisi ajatus tulla. Eli nyt mä kuidutin sitä vaan vähän laajemmalta alueelta, koska se leikataan sitten myöhemmin siihen sopivaan muotoon. Se olisi talli-ilta aika lailla siinä, vilkaistaan huomenna toi kyseinen umpiohomma ja tehdään se eka loppuu, kun siirrytään sitten seuraava homma kimppuun. Mulle tuli tähän välitysmyyntiin oikein hieno tämmönen Subaru Legacy GT Spec P Tuned by STI -malli. Ja tää menikin sitten suoraan kaupaksi ennen kuin tästä kunnon julkaisua ehtikää tekemään tonne nettiautopuolelle. Sitten tuli eilen myös tämmönen Toyota Crownin GRS 184, 3,5 litranen V6. Tällä värityksellä valmistettu ainoastaan 70 kappaletta Japanissa ja todella siisti. Tällä hetkellä talvivanteet alla, kesävanteilla tosi maukkaan näköinen ja tosi hyvät speksit ja varustelut tämän auton osalta. Siitä tein sitten kans eilen kaupat. Asiakas tulee tämän auton tänään hakemaan. Ne menikin melko rivakasti tuosta rivistä.
työpäivän aika lailla tässä meneillään. Ja otettiin tänään tänne sisälle niin paljon autoja kuin mahtuu. Pari päivää sitten tuli lunta ja sieltä tulee koko ajan lisääkin. Niin sulaa sitten täällä ja otetaan pihalle ja taas seuraava satsi sitten tänne sulamaan. Inka on lähes viemään tätä Subaru Legacy asiakkaalle Tampereelle päin. Tää lähtee Poriin, mutta asiakas tulee Tampereelle ja lähtee siitä jatkaa matkaa. Ja sitten Inka tulee junalla takaisin päin. Mä ajattelin, että sillä välin mä voin katsoa himas jotain sarjaa ja syödä vaan jotain herkkuu, kun Inka painaa hommia. Tässä samalla mä nyt siitä ilmanottoaukkohommaa, eli se oli nyt kuivunut, mä otin aamulla sen mukaan tänne töihin. Äsken irrottelin sen tästä ja takaata leikkasin vähän auki. Katsotaan miten se tuohon menee. Tämähän siis, tämä leikkaa vielä täältä reunoista sit sopivaa muotoa. Mut nyt tässä välivaiheena näytän teillä. Eli tuolta se vielä siistetään tasaiseksi. Ja sitten täältä leikataan, mutta se lähti nätisti ja näyttää ainakin oikein hyvin istuvan. Seuraavaksi leikataan auki ja vilkaistaan sitten, että miltä se näyttää. Eli nyt tätä on vähän leikattu auki ja otettu tosta noi teipit pois. Eli mä ajattelin alkuun, että tekis täältä ihan niinku tähän linjan myötäiseksi, ettei se jää täältä auki. Ja katsoo vielä, että hifisteleekö vähän noita reunoja. Mutta siihen se hahmottuu ja vähän vielä viimeistellä ja sit se olisikin niinku kittausta vailla. Inka kävi hakemassa mainokselta tätä kyseisen levyn, eli omilla mitoilla tietynlainen. Ja tähän mä laitoin ne 2,5 teipit ja käyn laittamassa sen tuohon toisen hallin oveen kiinni. Kun auto rupeaa olemaan sen vertaa, että niitä on siellä hallipihalla kans ja joku eksyy sinne, niin sitten tosta näkee, että missä osoitteessa on tää toimisto. Eli täällä toimiston puolella tulee oltu päivittäin ja mulla on tällä hetkellä 2 hallia. Eli tää kyseinen halli ja toinen halli tuolla missä on autoa, niin sitten ohjeistetaan ne tähän toiseen halliin. Siihen se nyt asettu ja mulla ei ole nyt tässä yhtään autoa täällä pihalla, mutta se on valmiiksi siinä. Kiitos erityisen paljon taas mainoksella. Mennään nyt itse tämän videon aiheeseen, mikä tuossa otsikossa oli. Niin Inka on ollut tuossa pitkään, mitä nyt puolen vuoden aikana varmaan sanonut, että olisi kiva joskus omistaa tuommoinen Fairlady Z. Ja mähän on ollut sillä, että okei, siisti homma, että kiinnostaa ja näin. Ainakin mun mielestä. Mä saan kuulla, jos mä oon väärässä. Mutta ei ole sen kummemmin vielä lähdetty niinku perehtymään siihen, että lähtisi semmoista Japanin päästä katsomaan. Ja sitten taas se yksi päivä tossa, tullaan taas 3 viikkoa taaksepäin, niin mainitsi taas siitä. Niin mähän oli silleen, että no ihan sama, mä katson mitä se huutokaupan puolella on tarjottavana. Ja laitetaan semmonen tulemaan. Elikkä mä olin silleen, että ei mitään, katsotaan tosta ja laitetaan tulemaan. Ja siellä oli yksi musta yksilö. Mä kysyin Inkalta, että heitetäänkö me tähän nyt ihan kunnon betsit, että se niinku jää meille varmasti, vai otetaanko semmoinen niinku keskiverto sopiva. No Inka oli sillä, että heitetään keskiverto sopiva, heitin, ja se myytiin sitten ihan vähän yli sen, mitä mä olin huutanut. Ei siinä mitään, sitten taas vähän tarjontaa kateltiin, ja sitten sinne tuli semmonen helkkarin siisti yksilö Liberty Walkin korisarjalla. Sitten mä lähdin enemmän tutkii sitä. Mä löysin tosiaan, että se on niinku yhden tämän Liberty Walkin memberin, eli yksi, joka on mukana pyörittämässä sitä, niin sen vanha auto. Löysin siitä kuvia, videoita netisti haettimällä ja paljastui sitten, että on törkeä siisti peli ja että se on niinku pakko saada. Toivottavasti tämä ei mene nyt liian tämmöiseksi tarinatuokioksi, mutta mä kerron, koska mun mielestä tässä on nyt aika lailla, mun mielestä on vähän niinku kohtaloa pelissä. No, se auto oli huutokaupassa, mutta sitten se ekalla kerralla se jäi huutamatta. Meillä oli betsit oli niinku korkeat, että sen puoleen ei. Mutta sitten taas se, miten se selittää Japanin huutokaupassa, että sitä ei lähdetä sitä korkeinta hintaa sinne huutamaan, vaan se jää sitten siihen korkeampaan, mihin se jää. Se hinta ei ollut miellyttävä, niin se jäi huutamatta. No, huutokaupan jälkeen, jos se jää myymättä, niin tulee semmoinen niinku neuvotteluhinta. Ja sitä neuvotteluhintaa sulla on mahdollisuus tarjota, että se
omistaja niin kuin luopuu sillä rahalla siitä. Me heitettiin vielä siihen neuvotteluhintaa yli 200 000 jeniä enemmän, mitä se auton myyjä olisi halunnut. Ja ihan viime tipassa sitten heitettiin huuto, mutta me ei ehditty siihen. No, luultiin, että se oli menetetty tapaus aika lailla, mutta sitten se auto listautui yhteen järjestelmään ja siellä näkyy, että se on niinku, käytännössä niinku tukkuhintaan, eli kauppiaille on mahdollista saada se tukkuhintaan se auto. Mehän sitten tykitettiin välittäjää ihan huolella, että hei, nyt se on tuolla, hoidattaa meille, että me maksetaan siitä, että me halutaan tämä auto, kun se tulee meille. Ja totta kai, jos olisi vaikka asiakkaankin auto, jos joku yksilö on oikeasti semmoinen, että siihen se niinku halutaan, niin sitten yritetään tehdä kaikki sen eteen. Päivät vierähti, olikohan se just joku 6 päivää siellä niinku tarjoltavana, että se häipyy sieltä. Ja sitten tosiaan viimeisen päivän aikana se tuli uudestaan huutokauppalistaukseen. Eli se tuli viikon jälkeen uudestaan huutokauppaa. Ne me oltiin silleen, että no, eihän me saada tätä nyt sitten suoraan ostettua, että me joudutaan lähteä taas uudestaan huutamaan sitä. Ei mitään, lyötiin sinne todella, todella kova hinta sisään, koska me haluttiin tuommoinen Liberty Walk Jet 33 Suomeen. Ja miten siisti olisi omistaa semmonen. Sitten me laitettiin se hinta, tuli ilta ja sit se näkyi, että se on niinku cancelled. Elikkä se huudon olisi pitänyt olla seuraavana aamuna, mutta illalla mä huomasin, että se huutokauppa peruttu. Ja meillä oli siinä vaiheessa sitten semmoinen fiilis, että okei, joku tän osti ja se on menetetty tapaus. Ja siinä oli nyt mennyt viikko aika lailla, kunnes tänään aamulla lumitöitä vääntäessä tuolla firman pihalla, niin Inka tulee vaan ovesta tulos ja sitten se on silleen, että hei, et välittäjä laittoi viestiä, että tämä auto muuten jäi meillä. Sitten mä olin silleen, että mitä helvettiä, että niinku ihan oikeasti. Niin, se Fairlady jäi meillä, eli Liberty Walk Z33 tulee Suomeen. Siis ihan älyttömän siisti homma. Kaiken näiden vääntöjen, näiden yöunien ja kaikki nää, niin kuin mitä on ajatellut sen auton osalta, että meidän on pakko saada se ja lopputulemaan tämmöinen, että me ollaan jo luovutettu ajatuksesta ja luultu, että se on niin kuin, joku on hommannut sen, koska kun se auto oli niin sanotusti myyty, mä päivittäin sellaisin Japanin noita kauppoja läpi, että tuleeko se jonnekin, koska japanilaiset liikkeet ostaa huutokaupasta autoja ja sitten ne listautuu omaan riviin, niin se on helposti vaikka 4 000 enemmän hintaa. Niin mä ootin vaan, että milloin se tulee, mihin rahaa se tulee, että jos siellä on kovempi hinta, niin ihan sama, että sen voisi vaikka ostaa, jos ei se olisi älytön. Tänä aamulla sitten se laittoi, että joo, että tommonen ja laittoi kuvia, satamakuvia meille tulemaan. Ja mä heitän tohon linkin, tosta kyseisestä autosta on tehty YouTube-video, niin käy kurkkaamassa tuolta linkin takaa, että näet vähän minkälainen yksilö. Siisti homma, tosi makea homma, että kun lähdettiin tuommoista Z33 huutamaan ja sitten päädyttiin sitten loppujen lopuksi tämmöiseen yksilöön, niin musta on tosi tosi hieno homma. Käykää vilkaisen ihmeessä video. Sori, tää meni ihan kauheaksi höpöttelyksi, mutta toivottavasti jaksoitte kuunnella ja ei mulla oikeastaan muuta. Tää video oli aika lailla tässä. Tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttia kommenttikenttään, jos jäi jotain mieleen päälle. Ja otetaan varmasti sit siitä kyseisestä autosta video, kun se auto saapuu tänne Suomeen ja katsotaan minkälainen se on sillä hetkellä. Muista tilata kanava, oot ainakin sitten perillä, kun videot tulee ulos ja näet sitä sisältöä sitten jatkossakin. Mut hei, iso kiitos, katsoit videon ja me nähdään taas ensi video parissa. Se on tältä erää sitten. Morjes!